No niin, nyt ollaan siis saavuttu Helsinki-Vantaan lentokentälle ja ei muuta kuin pistetään laukut ruumaan ja mennään turvatarkastukseen ja sitten nokka kohti Budapestia. Meille pitäisi tosiaan tulla kyyti, mutta kyyti ei näy missään. Mä en tiedä, onko pojat hukkunut jonnekin tässä matkalla. Saas nää. Huomenta, se on ensimmäinen aamu Budapestissa ja täällä on sää mitä mainioin, jotakuinkin +12 ja +14 välillä. Kevättä rinnassa, tosi magea sää. Koitetaan löytää sellaiseen vintage kautta fashion kauppaan nimeltä Sputnik. Me ollaan nyt tässä Astoria metroaseman holleilla ja sen pitäisi olla jossain tässä. Koitetaan puhelimen navigaattorin kanssa epätoivoisesti löytää, kun eihän se navi tietenkään toimi kunnolla, kun ei ole nettiyhteydet päällä, mutta se on jossain tässä ihan holleilla. Toi mesta. Toi on Sputnik. What's up? Nyt on käyty Sputnikissa ja on uudet kiiltävät plehat. Kyllä kelpaa. Nyt on niin magea spotti, että pakko saada yhteiskuva. Ei oo mitään hyvää paikkaa mihin laittais kameran, niin roskis ja reppusen päälle, niin eiköhän se sillä. Tsekataan kuvakulma. Tää on täydellinen. No niin, nyt ollaan kiivetty melkein tänne vuoren huipulle saakka. Hengästyttääks? Tuntuuks missään? Ei tunnu missään. Ei tää edes loppupeleissä niin paha matka on, vaikka onhan tänne nyt tosi pitkä matka kävellä, mutta se menee huijauksessa, koska koko ajan mitä korkeammalle nousee, sen siistemmäksi vaan menee maisemat ja joka korkeudella täytyy ottaa vähän kuvaa, selfieä, videoa, lisää kuvia, itse laukaisella vähän kuvia. Sitten kävelee taas vähän korkeammalle, niin tulee taas siistimpi paikka ja sama homma jatkuu.